Terve kaikille. Taas uusi video. Tää on kanavan esittelyvideo tai tällainen hauska juttu. Näette pelkän mustan ruudun, mä oon pahoillani, koska mä en keksinyt tähän mitään videota. Ja mä oon nyt yksin kotona, tai no ilman kavereita. Ja mulla on tuolla kaikki tuolta taustalla kuuluu ääniä. Mun iskä, äitipuoli ja pikkuveli ja pikkusisko. Ja mulla oli sellaista ajatusta, että mä lähden mummolaan mä lähden mun mummon ja papan luo tänä viikonloppuna. Ja mä teen sielläkin videoita. Se ei tarkoita, että ne loppus, mutta mä en pysty upata niitä vielä siellä, koska mulla ei ole verkkoyhteyttä siellä. Ja sinne tulee ehkä joku kaveri mukaan, mä en oo ihan varma. Mä en voi luvata vielä mitään, siellä ei ole muuta kuin tietokone. Mä voin yrittää tehdä siellä jonkun videon. Mä teen siellä videon, mutta en uppaa sitä siellä. Ja tää video taitaa olla... Eipäs loppukaan. Niin, mun pitää kertoa kanavan pelaajat. Ville, Kaapo, Mikael, Anton ja Veeti P. Ja Veeti N. Niin, Veeti N ja Veeti P, Anton, Mikael, Kaapo ja Ville. Siinä on meidän kanavan tyypit. Toivottavasti Hei, ehkä käy subaamassa sellaiset kanavat kuin Miksuko123, ja se on tämä. Ja millä kanavalla tämä nyt on? Se on mun kanava. Ja sitten Polameren. Ja katsotaan sinne YouTube, että Polameren. Niin siinä on sellainen käyttäjä. Sitten vaikka Pelikomppania. Sellainen se on mun eno. Tai ne on kummatkin mun enoja. Se Polameren on vähän vanhempi eno. Ja näin. Ja tää video loppuu tähän. Moido!